hirvi. Juomatestissä täällä on Pepsini Refresh Shotti. Olisikohan tämä sitten jotain japanialaista erikoisuutta? No se tuoksuu Pepsiiniltä. No, kokeillaanpas, maistuuko se siltä? Oi, tekiväs sen höpöä. Joo, kyllä tämä ihan hyvältä Pepsiiniltä. Pepsiiniltä maistuu. Ainesosista ei saa mitään selvää, kun kania ei ole englantiakaan tuolla. Mutta joo, kyllä tämä ihan juotava versio on tämäkin. Ehkä olevina aavistuksia on jotain makeutusainetta tuolla maistavina, niin että ei ole pelkkää sokeria, mutta ihan ok makuinen. Annethan tälle 3,5/5. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.